Tero Pitkämäki, siitä on 9 kuukautta, kun kävit polven leikkauksessa ja nyt ollaan täällä päättelemässä Etelän harjoitusleiriä. Minkälainen tilanne nyt on? No joo. Käytännössä karrikoiden se kuntoutusvaihe on ohi, joka yleensä kestää se 9 kuukautta. Että tästä eteenpäin periaatteessa saa painaa kaasua niin paljon kuin sitä kaasua löytyy. Että, hyvin on täällä Etelä-leirillä harjoiteltu Teneriffalla 4 viikkoa ja 7 heittoharjoitusta, jotka oli suunnitelmissakin, niin toteutettiin. Ja hyvin saatiin heittoja ja muutakin harjoittelua reippaan puoloisesti taakse. Että, siinä mielessä ihan onnistunut leiri. No, haaste on tällä hetkellä tuo vauhtiheittäminen. Jos mennään siihen vähän syvemmälle, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? No joo, se oli meillä kyllä tiedossakin, ettei mitään kentän puhkaisuheittoja vielä tule, että vauhtiheittämisessä on haasteita ja se juontuu oikeastaan siitä, että eturistisiteessä jalan hermotus kestää jonkun aikaa tulla ja sitten kun se alkaa toimia, niin voimat on aika paljon heikentynyt ja tässä nyt alkuvuosi on tehty voimahankinnan eteen kovasti töitä ja mentykin jonkun verran eteenpäin, mutta sitä vielä riittää. Ja se heitossa tarkoittaa sitä, että jalat ei ihan pidä niin kuin niiden pitäisi pitää, että tuki alkaa vähän vuotaa ja muutenkin semmoinen terävyys puuttuu sieltä puolelta, niin se ottaa vielä oman aikansa ennen kuin pystyy semmoisia kovempia kaaria heittelemään, että se on perustunut se mun heittäminen paljon niin siihen jalkatyöhön. Eli se tarkoittaa käytännössä sitä, että tuo on nyt sitten se, mihin keskitytään seuraavat, ehkä noin kuukauden verran. Joo, kyllä. Että vauhti heittämistä vaan paljon. Se on se paras keino saada niin jalat kuntoon ja sitten muuta harjoittelua, hyppäämistä, edelleen voimaharjoittelua jalkoihin ja koittaa päästä eteenpäin pikkuhiljaa. Mitä sitten tarkoittaa noihin kevään vauhtiheittojen osalta, että millä lailla ne etenee? Että... Olen mä heittänyt siis ihan reilu 20 metrin vauhdilla, että kyllä sieltä on ihan tultu, että se heittäminen toimii kohtuudella siitä 10 metrin vauhdista, että siinä ei ole mitenkään hirveän isoa eroa normaalitilanteeseen, että se, mutta siinä on vielä siinä pidemmässä vauhdissa tekemistä reilusti. Että. Käsi toimii ihan hyvin ja keskivartalo ja kaikki muut osa-alueet. Että jaloissa on se kehityskohde, niin kuin tiedettiinkin. Mites tuo kilpailupuoli, niin mitä arvelet, että missä vaiheessa Tero Pitkämäki nähdään tuolla kilpailunumeron kanssa heiton vauhtiradan päässä? Että... No mä oon arvioinut sen aikaisemman ajankohdan juhannukseksi Kuortaneen eliittikisat, että kyllä se tulee olemaan se aikaisin mahdollinen, että en mä kyllä ennemmin kilpailusuorituksia tee, että kyllä se näillä näkymin vaatii vähintään sen valmistautumisen vielä ennen kuin kilpailukuntoon pääsee, että vaadin semmoisia kovia heittoja vielä taakse. Tuo polven kuntouttaminen on ollut myös henkisesti iso prosessi. Missä ne henkisesti kaikkein vaikeimmat tilanteet ovat olleet? No joo, kyllähän toi on iso homma kuntouttaa eturistiside leikkaus, niin ehkä se suurin on kuitenkin, kun haluaisi mennä eteenpäin kovaa vauhtia, niin se kehitys kuitenkin on semmoista, kun on tietylle tasolle päässyt, niin nihkeetä. Että se viimeinen 50%, mikä tarttisi, niin se on niinku tiukassa. Että se on ehkä se suuri, henkisesti suurin kynnys. No, sä oot urallasi kuntouttanut erilaisia vammoja monet kerrat. Jos niitä jotenkin laittaa arvojärjestykseen näitä prosesseja, niin minne tämä sinne siellä sijoittuu? No kyllä tämä tietysti ylivoimaisesti vaikein prosessi on ollut, että tässä on riittänyt pitkällä aikaa kuntouttamista, että ne on ollut vähän lyhyempiä kaikki muut vammat, että ne on hoitunut ihan 1-2 kuukauden touhuamisella. No, jos jollakin lailla kiteyttää sitä, niin millaisella motolla Tero Pitkämäki on mennyt eteenpäin nämä viime kuukaudet? Ei mulla nyt varsinaisesti mitään mottoa, mutta haaveena on ollut se kilpailukuntoon pääseminen ja se on sitä edelleen, että varmaan se pikkuhiljaa eteenpäin on ollut se motto. No mitä ajattelet uhasta juuri nyt?